Sieltä vopiksi siinä sisään ajo onkin jo näkyvissä kohta. Tässä on kiinteistöviemäri ollut tukossumisen rivitaloyhtiö ja nyt sitten selvitetään, mistä se johtuu se tukkutumisen syy. Joo, siinä on kuvauskäynnissä, joo. Näyttää olevan, että se menee ihan robottikuvauksessa näköjään muuttu tuokin. Eli tässä on tyypillinen kaupunkirunko. Runkoviemäri, mikä on, kulkee yli puolilla vettä. Olisi vähän näköjään, Petri, ottaa tekemistä noissa runkoloissakin. Häh? Olisi ottaa tekemistä noissa runkoloissakin näköjään. On. Just on niin kalli tulee, että näiden voisi ottaa. No on niitä viemäri tukkitumisen syitä sitten. Niitä ei kovin monta tarvitse tuollaisen putkessa olla. Niin. On imuputkikin tukossa sitten. Häh? Joko aukas? Häh? Missä se on? Letku tuolla rungossa, tuolla putkassa. Pohjatäynnä niinku. Häh? Pohjatäynnä. Niin, siis noita kiviä. Eikä. No pohja rikki niistä vähän. Joo. Vanhaa ja hirmuunista pekkää. Niin, me katoo, että tarttais tehdä jotain. Liikkeelle siitä haluttiin tähän erilainen ja eri tavalla tämä meidän ala, koska se on hyvin pitkälti tunnettu semmoista, että autot on likaisia ja vähän roiskuu sinne sun tänne matkalla. Ja, se oli ehkä semmoinen syy, minkä takia päästiin niin tämmöisiin erilaiseen näkökantaan tässä. No, se läks oikeastaan pikkuhiljaa muodostumaan se tämmöinen tämä värimaailma ja sitä hiottiin hyvin pitkään. Nämä autot oli ensin oli semmoinen sateenkaariväriset säiliössä ja hopea runko, mutta se todettiin, että se on liian vaikea toteuttaa ja lähdettiin sitten toiselle linjalle, eli tehtiin tämmöiset yksinkertaiset värit, mitkä on huomioon herättävät ja tarttuu kiinni ja on helppo maalata. Ja siitä oikeastaan se läksikin sitten vyörymään vaan eteenpäin ja nyt se ollaan tässä tänä päivänä, että meillä pitää olla vyötkin samaa väriset, että asuun käyvästi. Tämä puoli on vähän nyt sitten muuttunutkin sitten viime kuvauskerran. Meillä vähän rakenteella. Tätä ruvettiin vuosi sitten rakentamaan ja nyt alkaa olla viimeisiä listanlaittoja vaille valmis. Ja tässä tullaan nyt toimimaan sitten tulevat vuosikymmenet. Meillä on tässä 1754 tässä hallissa, jossa on sitten toimistot myöskin ja edustustilat samassa. Eli tässä tullaan sitten meidän toimistotiloihin ja edustustiloihin seuraavana. Ja aloitetaan tästä meikäläisen kopista. Tämä pitäisi jossain vaiheessa tulla meikäläisen työpöydät ja neuvottelutilat. Se on sitten missä vaiheessa, milloin kun minä näitä käytän, niin se voi olla se enemmänkin se ihmisestä aiheuttava, että kyllä minun paikka tuu korjaamaan varmaankin tulevaisuudessakin, mutta on vähän paikka joskus, jos tarvii ihan. Tämä on nostettanut aika paljon keskustelua rakennustyylistä, kun lähdettiin rakentamaan tätä, niin meillä oli nurmikot ja aidat ennen kuin rakennuspaikalla, että kyllä se on tietynlaista keskustelua koko ajan ja positiivisessa mielessä ollut, että kyllä kaikki, ketkä on rakentamisen ammattilisia kahtoneet, että tässä on niin rakentaminen oikeassa järjestyksessä mennyt, että siellä on paikat pidetään aina siistinä ja sehän meidän niin tavaramerkki on, että meillä on paikat järjestyksessä, ne ei rehota mikään missään. Sen loppusiivosta tehdään ja saa otettuna käyttöön. Tänään varmasti pari viikon siellä alkaa olla jo sitten käytössä tämäkin tila, että sohvaa vähän siihen ja keittiöt tullaan tähän. Nämä tullaan olemaan meidän henkilöstön käytössä. Meillä on saunat lämpimänä aamulla pari tuntia illasta sitä kello 16 tietävissä seuraavan kerran. Että aika vilmuisissakin olosuhteissa ollaan aina töissä. Niin kuin tuossa Talvivaarassa oltiin nyt talven aikana, niin pojat tuumali, että oli hyvä, että otit mökin, missä on sauna. Tuli käyttöön, kun 36 oli pakkasta parhaimmillaan, kun pojat oli päivän töissä siellä aika iso alue, missä viima puhaltaa, niin kyllä ne sanoo, että tarvittavaa oli sauna kyllä. Joo, tämä on se mun viimeinen
hunajavankkuri, minkä on rakentanut, että sen jälkeen tota, ne on mennyt sitä tehasvalmisteisesti. No sanotaan tota, näitä kuorma-autoja, mitkä on ollut näitä viemärihuoltoautoja, niin varmaan 50 on valmistanut itse, että se tehtiin, oikeastaan ne työt oli semmosia niin lähellä ennen, niin ne voi autot pystyä pitämään sillä tavalla, että kun itse korjassa piti yllä, niin ne oli helpompi, mutta nyt ollaan liikuttaa niin isolla säteellä, on joku 250 kilsissä tässä ympäristössä itästä Suomeen, niin ei enää mahdollista olla joka auton perässä ja korjaamassa, vaan se pitää olla semmoinen, että se pystyy sitten korjaamaan ihan tota, yleiskorjaamo tai erikoiskorjaamo sitten piirustuksien pohjalta. Meillä on tällä hetkellä 7 raskasta autoa, eli niin sanottuja yhdistelmäautoja, millä tehdään tämän viemärihuoltoa. Sitten on yksi kappale kuivaimulaitteita, millä tehdään tämmöisiä saneeraustyömaata, eli imetään eristeitä rakennusten yläpohjista, alapohjista. Että yleensä ne menee tähän saneerauskohteeseen, eli taloa kun saneerataan, niin siinä vasta tarvitaan tätä kuivaimuria. Ja sitten on näitä tämmöisiä kuvaus- ja tutkimusautoja, niitä on 4 kappaletta, ja niillä tullaan toimimaan sitten. Kaikki on niin kuin yleensä ne menee yhdistelmäauton kanssa menee tämmöinen tutkimusauto. Että ne on aina niin kuin parina käytännössä liikkuvat. Tämä on semmoinen festarin käyttöön tarkoitettu pien yhdistelmäauto, millä tota voidaan pestä vessat, imeä vessat tyhjäksi. Samoin kuin parkkihalleihin soveltu tämä auto sopii korkeutensa puolesta erittäin hyvin siihen käyttöön, koska hirmu hankalaa tuolla kerroksissa, missä ollaan parkkihallissa, niin siellä on niitä lattiakaivoja ja hiekakaivoja, niin niiden tyhjentäminen muilla vehkeillä niin on aika työlästä kuin uutta letkuja vettä, vaan tällä voi ajaa sinne kerroksia ja hoitaa se homma poikki. Semmoisen käyttöön tämä auto ja aika pienellä käytöllä on. Että kaikkiaan on sanonut, että tämä auto on kuin maskotiksi tarkoitettu enemmän kuin käyttö. Mutta kyllä se ihan käytössä on. Että mulla on tulossa maskottiauto, mulla on meidän tuota, alkuvuosien autoja, semmoinen F400 Fordi 66 vuosimalli tuossa museoitavana ja siitä tehdään semmoinen meidän maskottiauto sitten tässä tulevan kesän aikana. No ne pestään vähintään kerran päivään, jopa kahdesti. Eli se on sen likaisuuden perusteella auto menee pessuun. Mutta kerran päivään se menee, kun se tuonne halliin otetaan, niin se pestää. Eli sehän ei käytännössä hirmu likaa kerkiä kerran päivänä, pestät, se on lähinnä pölyä, mikä siinä olisi auton pinnassa. No kyllä ne on kasvanut siihen, kaikki nämä meidän kuljettajat on niin nuoresta pitäen ollut meillä töissä, että ne on kasvanneet tuohon siisteyttä ja puhtautta ja näkyvyyttä ja se, että se havaittaa se meidän näkyminen, niin ne on tottunut siihen. Eli nyt tuota, tässä kuvataan sadevesiviemäriä ja se tehdään tuollaisella robottikameralla ja kuvaaja laittaa, laskee kamera alas ja tota, sitten päästä lähettää menemään viemärin salaisuuksiin. Täältä kameroita sitten eri putkikoolle aina 1,5 metriä asti kamera. Putkihalka sieltä löytyy. Niin kuin tuo, tänä päivänä niin oikeastaan viemäri tutkimus ja tämä niin on aika semmoista teknistä jo, että se ei ole enää semmoista vasara ja nauloja, vaan siinä tarvitaan teknisiä laitteita, tutkimusvälineitä, voidaan mitata putken halkaisiin ja kaikkea tämmöistä viettokaltevuutta, eli tämmöinen viettokaltevuusmittausjärjestelmä, mikä meillä esimerkiksi on näissä kameroissa, niin se oli ensimmäisenä Suomessa tuli meille semmoinen laitteisto. Tämä kuvaajatyö on varsin siisti tässä, ei tuota paljon näpin likkaa, homma on vaan. Kyllä se kuvaaminen on lisääntynyt koko ajan. Oikeastaan tutkiminen ja kunnat ja teollisuuslaitokset, kaikki haluaa nähdä, että ne putket, kun ne asennetaan, että ne on myöskin kunnossa, kun asennetaan. Eli niitä töitä ei oteta vasta ennen kuin putket on kuvattu ja tarkastettu niiden kunto. Sitten vasta kunnat ja laitokset ottaa vasta sen kohteensa. Joo, tänä päivänä se on päässä. Suuri osa tehdään uutta. Eli uusien putkien kuvaaminen on semmoinen, mikä on. Ja tulee varmaan koko ajan lisääntymään se uusien putkien tutkiminen ennen käyttöottoa. Siinä on meidän vippivessa. Otin se jo auki tuohon valmis, alkoi kevät siivous siellä. Ja tässä on paikat kuntoon, kun kausi alkaa, niin on sitten niin kuin nappikuntoinen sitten tuo vessa.
Joo, kyllähän se tärkein tekijä oikeastaan vessa on sen tapahtuman muodostumiselle. Se on, ne kaksi on viinajono ja vessajono, niin ne on oikeastaan ne semmoista, mistä tulee eniten palautetta ja nopeiten palautetta. Että ne on niin kuin syytä toimia juhlilla kuin juhlilla. Meillä on tällä hetkellä noin 400 vessaa. Ja sitten myös on WC-rekka, eli tällaisiin Ilosan Rockiin ja isoihin tämmöisiin tapahtumiin käytetään niitä ja tulee koko ajan lisääntymään. Eli rakennukset vaativat, rakennustyömaat, joka paikka pitää olla WC. Että se alue tulee olemaan aika paljon niin kuin voimistuva ala, mutta tällä hetkellä se vielä on tukee meidän muita toimintoja, eli kun on WC-vuokralle, siihen tarvitaan tyhjennystä ja puhdistusta ja tätä, niin tämä tukee meidän toimintaa siltä osin, mutta ei vielä koeta vielä millään semmoisena leipäpuuna sitten. Eli meidän yrityksen historiahan lähtee vuodelta 1964, jolloin tämä perustettiin, jolloin siinä alkuun oli toimijana Long ja Turunen siinä yrityksessä, jotka oli pari vuotta siinä ja me isä sitten osti sen yrityksen. Ja no se, että me olemme ollut niin pitkään toiminut tässä, niin kuin me olemme olleet nuoresta pojasta, se oli, taisi olla jo ensimmäisiä kertoja 10-vuotiaana tuossa isä apumiehenä ja siitä niin kuin kasvanut siihen niin kiinteästi tuohon työhön. Ja olen siinä matkalla niin kuin oppinut, että sillä tavalla ei ehkä ole semmoista hyvin niin kuin mustavaa, semmoista tehokasta näkyvyyttä, että minkälaista se on ollut, että sitä on niin hitaasti siihen tullut, mutta kyllähän me ollaan niin paljon kehitytty tässä niin kuin vuosien varrella, sitten, että kun otetaan valokuvat esille, niin kyllähän sillä on tapahtunut just se, että se entinen sinivalkoinen auto, mikä oli vähän jo ruosteinen ja muuta, niin on tullut nyt siihen toiseen äärellä, että ne on auto akilta ja sitä vahattaa sitä kuorma-autoa ja pidetään niin kuin kukkaa kämmenellä, niin kyllä se niin kuin sillä tavalla on voimakas on se muuttuminen siinä asiassa. Jälkipolvi oikein vauhdilla kasvaa ja kyllä vanhin poika Alex on jo ollut jo 2 vuotta Ilosan Rockissa aika täysillä mukana, käynyt katselemassa, että miten vessat täyttyy ja milloin on tyhjennystarve, minkälainen ja pyrkii aika paljon olemaan isänsä jäljillä, että kyllä sitä samantyyppinen tulee enemmän työtä tekevä kuin kouluja käyvä. Mutta koulun käynti on tänä päivänä aika tärkeä osa tietyillä perusosaisilla ainakin. Että kyllä se kannattaa se aina jonkunlainen peruskoulutus olla. Se kantaa koko ajan hedelmää, että kyllä niin kuin meillä kuskit on yleensä saada hirveästi palautetta ja kaiken näköisiä virvokkeita ja muita tämmöisiä lahjoja siitä niin kuin meidän toiminnasta, että on toimittu hyvin ja osattu hommat tehdä ripeästi. Ennen kaikkea se tulee, kun se tapahtuu nopeasti se työvaihe, että jos siellä on todellakin kellaripuolilla vettä, niin se on muutama minuutti, niin se saadaan se, kun laukastuu se tilanne, niin se on yleensä se palkitsevin varmaan kuskillekin, että se saa ratkaistua se ongelma, koska niitä on monestikin hyvinkin monimutkaisia ja vaikeita tapauksia, mutta kun on kokemusta, niin se on aika nopea käynti sitten, kun se saa se viemäri toimimaan. Kyllähän se poikkeava on. Se meillä tulee mies mustakeltaisessa vaatteessa, on siistit vaatteet aina päällä kohteliasti käyttää, niin kyllä se antaa semmoisen, aina se on ollut positiivinen se palaute, ei siltä paljon negatiivista tule. Aina tietenkin negatiivinen palaute aina voisi sanoa tänä hetkellä tärkeämpi kuin se positiivinen, koska sieltä sitä opitaan ja kasvetaan taas uusille urille, että kyllä aina niin kuin palaute on aina se tärkein osatekijä. Kyllä meillä tällä hetkelläkin taitaa olla niin kuin lyhin työjakso näistä kuljettajista, niin taitaa olla 3 vuotta ja kaikki muut on ollut melkein 10 vuotta mies kuin mies. Kyllä meillä niin kuin myös on ollut, että meidän kuljettajat, kun meille tulee töihin, niin minä pyrin siihen, että ne on eläkevirkoja. Että se, että taloa ei tarvitse vaihtaa, että yrittää pitää niin kuin muuten hyvä huoli miehistä ja miehistöstä ja erilaisilla palkkauksilla ja kannustimilla, mitä tänä päivänä on sitten. No meidän tulevaisuus varmastikin tulee olemaan hyvin paljon keskittyä tähän samaan työhön. Me ollaan hyvin tarkkaan laadittu niin kuin meidän reunat, mitä me tehdään, että me ei niin kuin lähdetä livetä sitä meidän toimialalta, vaan me tehdään niin syvästi sitä, kun sitä voidaan tehdä. Ja sen takia me pystytään olemaan tehokkaita ja ammattilaisia siinä, kun me tehdään vain sitä tiettyä sektoria, syvää sektoria meidän viemärihuollossa ja sen ympärillä olevat teollisuuspalvelut sun muut tämmöistä, niin ne on kuitenkin syvennettyjä, että siellä ei lähdetä tekemään talkkaritöitä tai lähdetä lumeen ajoon keskellä yötä, vaan me tehdään sitä, mitä me osataan hyvin, niin sitä vain ainoastaan. Ja siltä puolta niin kyllä tulevaisuus on niin kuin hyvin valoinen, voisi sanoa.
paikallisuus tulee säilymään. Tämähän voisi tämän brändin kopioida useammalle paikkakunnalle, mutta se, että en oikeastaan halua levittää ja viedä eteenpäin tätä meidän brändiä, koska sitten se karkaa käsistä. Me haluan, että se pysyy tietyllä tavalla aina hanskossa, tai sitten pitää olla niin paljon hyviä päälliköitä niillä paikkakuntilla, mitkä ottaisi omaksut tämän saman brändäyksen ja sen syvälle viedyn ammattilaisuuden, joka vaatii kyllä ensin meillä monien vuosien työskentely ennen kuin siihen päässä siihen uralle, että se oppii ja tietää ne meidän toimintatavat, koska ei näitä ei koulun penkillä opeteta tätä toimintatapoja, millä tavalla tämä niin kuin hoidettava, kyllä se käytännön kautta niin kuin käytävän läpi jokaisen. Että meillä on käynyt tuolla työharjoittelussa pankinjohtajia ja vaikka minkäännäköistä ammattimiestä, että kyllä ne on vaan kaikki todennut, että kyllä tämä vähän aikaa pitää opetella tähän alalle, että ei tämä ihan kertaiskulla ei onnistu. Thank you.